Moro, mun nimi on Kiona ja tervetuloa ensimmäisen nepsytanssitunnin pariin. Ja tää idea näissä nepsytanssitunneissa oikeastaan lähti siitä, että mä mietin, että olisi kiva tehdä joku Patreon tai joku YouTube-jäsenyys, johon mä voisin laittaa lisää sisältöä vielä enemmän, mitä mä normaalisti teen. Ja nämä tanssitunnit oli sellainen asia, mitä mä ajattelin, että olisi hauska tehdä. Mä yritän tehdä näistä mahdollisimman traumasensitiivisiä, mahdollisimman nepsy-ystävällisiä ja silleen, että mahdollisimman moni voisi osallistua omien voimien rajoissa, omien taitojen rajoissa. Pidetään hauskaa, tutustutaan omaan kehoon ja ehkä myös opitaan, että tanssi voi olla joskus ihan mukavaakin. Eka tunti tulee ehdottomasti olemaan vähän tällainen kokeilumielellä. Katsotaan, miten tää menee. Mä en voi käyttää niitä musiikkeja, mitä mä kuuntelen. Niin tässä videossa mun pitää laittaa eri musiikit, joten senkin kaa säätämistä obviously. Ja muutenkin, että miten nämä tunnit tulee menemään. Mut ajattelin, että nyt kun mulla ei vielä ole mitään jäsenyysjuttua, niin voisin tehdä näistä ilmaisia ja katsoa, että mitä jengi tykkää näistä. Ja saa ehdottomasti laittaa palautetta, miltä tuntui. Onko jotain, mitä olisi voinut tehdä paremmin. Mut joo, aloitetaan. Otetaan pienet tälle ensimmäiselle tanssitunnille. Ja mitä sun tarvitsee tietää, niin mukaan rennot vaatteet, missä voi liikkua. Ja mä nyt oon tässä matolla, katsotaan miten tää menee, mutta siis joku matto tai joogamatto tai joku, ettei ole ihan kovalla lattialla mielellään, koska ainakin tänään tullaan tekemään jonkun verran lattiatyöskentelyä, olisi suunnitelmana. Ja sitten omat fidgetit mukaan voi ottaa. Laitetaan ajastin tunti, toivottavasti se riittää. Ja lähdetään toimiin. Laitan mun omat musiikit täältä korville, niin pysyn rytmissä. Mutta joo, ei tarvi ihmetellä, jos ei ihan mene yksin tämän videon musiikin kanssa. Aloitetaan parilla somaattisella liikkeellä ja lämmittelyllä. Eka selänkierto. Ja tässä voi olla koko ajan liikkeessä. Monesti kun me ollaan stressaantuneita, niin me varastoidaan tosi paljon meidän stressiä nimenomaan selkään. Sitten tehdään rinnan taputtelu, eli voi ottaa nyrkin ja taputella rintaan. Sellainen rytminen. Sitten otetaan peukkuympyrät. Tehdään tällaista ikuisuusliikettä. Ikuisuussymboli. Ja samalla katsotaan tätä peukkua, kun se liikkuu. Ja voi mennä just siihen tahtiin, kun tuntuu hyvältä. Tää auttaa juurtumaan vähän paremmin siihen hetkeen.
Sitten otetaan toinen käsi kans. Tehdään sama juttu, eli keskitytään tähän peukkuun. Tässä tulee myös bilateraalinen stimulaatio, eli molemman aivopuoliskon. Yes. Hyvä. Okei, seuraavaksi otetaan sellainen somaattinen liike, jossa otetaan kädellä kiinni päästä ja nojataan sitä sinne samalle puolelle. Ja sitten otetaan toisella kädellä kyljestä kiinni ja sitten käännetään päätä vähän ylöspäin ja katsotaan ylös. Ja tässä voi ottaa ihan rauhallisia hengityksiä vaan. Ja otetaan toinen puoli kanssa. Ja sitä ei tarvii painaa, sen voi vaan jättää silleen vähän luonnollisesti painamaan sitä päätä. Ja sit jos tuntuu jotain liian epämukavalta, niin sit voi koittaa kevyemmin tehdä esimerkiksi. Sitten pyöritellään vähän ranteita. Ja tämän tunnin tarkoitus on siis vähän tutustella omaan kehoon ja testailla että miltä tuntuisi liikuttaa mun kehoa tietyllä tavalla. Ja vähän samalla tavalla kuin stimmaillessa, niin stimmailu on tosi sellaista mun mielestä intuitiivista, että kuunnellaan omaa kehoa. Tehdään tänne, nojataan kummallekin puolelle. Niin stimmailu on tosi sellaista intuitiivista. Ja monesti se intuitiivisuus vähän hukkuu meiltä, tiedätkö? Ajan kuluessa, maskatessa, sun muussa. Toinen puoli. Niin tää tunti voisi olla vähän tällainen, testaillaan millaista olisi liikkua tietyllä tavalla, mitä keho haluaa. Ja kaikissa näissä nepsytanssitunneissa voidaan ottaa tänne taakse kans. Taakse käsistä kiinni. Niin näissä ehdottomasti kaikki ohjeet, mitä mä annan, niin on miten mä sanoisin sen, ehdotuksia. Että otetaan vähän pari hartiovedytystä kanssa. Että jos ei tunnu hyvältä, niin älä tee. Ja koitan antaa mahdollisia mukautuksia tai eri tapoja tehdä, mutta niitä voi myös etsiä itse, että mikä just omalle keholle tuntuu hyvältä. Et mikään ei ole silleen pakotus, kaikki on ehdotuksia. Ja vielä sen verran voisi sanoa, en tainnutkaan kertoa, mutta mulla on noin 10 vuoden tanssitausta tanssijana.
balettia, nykytanssia, shoujatsia, hip-hoppia. Ja yhdessä vaiheessa tanssinopettaja oli ehdottomasti mun unelma ammatti, mutta ei kyllä ehkä enää. Ehkä mä voin tällä tavalla vähän niinku seurata sitä. Okei. Vartti mennyt. Hyvä! Eli tämän kertaisen intuitiivisen tanssin harjoituksen nimi on löllö. Löllö, limalöllö. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mut aloitetaan ihan täältä lattiatasosta. Ja kuvittele olevas semmonen löllömonsteri, limaa. Ja tää liike voi niinku lähteä sun omasta kehosta. Se voi olla aluksi tosi pientä. Lähet vaan tekee, mitä keho vähän niinku kertoo. Ja mitä mä tällä tarkoitan on, että joskus tiettyjen liikkeiden tekeminen tuntuu hyvältä. Niin tämän harjoituksen tarkoitus on löytää niitä liikkeitä just siinä hetkessä, mikä tuntuu hyvältä. Niitä voi tehdä tämän musiikin tahtiin tai ei musiikin tahtiin. Ja täällä voi vaikka kieriä esimerkiksi. Mä tykkään lattiatyöskentelystä, koska tässä on niin silleen tiukasti niin kuin yhteydessä yhteydessä maahan, if you know what I mean. Ja nyt ei ole aika miettiä, miltä näyttää tai edes mitä tekee. Tekee vaan sen musiikin tahdissa ja sen kehon tahdissa. Niin nopeasti tai hitaasti, kun tuntuu hyvältä. Tiedättää, mun mikki on ehkä vähän tiellä tässä lattialla. Okei, me ollaan nyt jonkin verran möyritty täällä jo. Niin, tää lima vois pikkuhiljaa täällä niinku nousta. Se voi olla pehmeätä liikettä. Se voi välillä olla terävää. Mutta ehkä silleen sellaista vähän limaista. Niin pikkuhiljaa omaan tahtiin voi alkaa nousta. Sitten tämä tarina jatkuu tälleen. Tää lima muuttuu sellaiseksi limamonsteriksi, kun sä voit kuvitella itses muuttuvaksi. Siinä on sellainen epic muutos, mitä on kaikissa animeissa ja tälleen. Ja nyt on sun aikas niin kun oikeesti vaan purkaa sitä stressiä. Ja tähän voi kuulua esim.
Ja vihaa, totta kai myös. Stressiä ja vihaa. Aloitetaan vaikka ravistelusta. Eli ihan vaan esim. Voi käsiä ravistella. Käsivarsia. Ja pikkuhiljaa se ravistelu voi niinku siirtyä koko kehoon. I got gold, I got green, what you want? Rolling out the lot, yeah, I'm cruising through the front. I know I'm about to win. Okei, mä teen tähän pienen koreografian. Voit seurata sitä, jos haluat. Let's go. Eli mä lähetän hitaammin. Osaanko mä näyttää? Joo, okei. Okay. Eli näin. Chiu. Ja toiselle puolelle. Chiu. Ja toiselle puolelle. Ja sitten vähän... Mikä tää on? Boxing. Nyrkkeily. I got gold, I got green, what you want? Rolling out the lot, yeah, I'm cruising through the front. I know I'm about to win, no, I ain't dumb. They be trying to copy me, but they can't match the sum. I know that I'm hot, see me blowing up, now they trying to get a spot. I got two twin chains, ice up on my collar. I see two twin vibes pulling up, they wanna holler. And I got new big dreams, stacking every dollar, yeah. Okei. Otetaan vaikka... Mä keksin jotain. Tälleen voisi olla. Okei. I got gold, I got green, what you want? Rolling out the lot, yeah, I'm cruising through the front. Tää on vähän niinku salsa askel. They be trying to copy me, but they can't match the sum. I know that I'm Ja aloitetaan alusta. Nyrkki, nyrkki. Okei, vielä käsi. Nyrkki. Okay. Taking trips to Tokyo, the vibes I'm trying to chase. From the bottom to the top, now they see me make my way. I don't listen to the hate, I let the money conversate. Enemies be lurking, but they fake. Mä en muista mitä mä tein. Tällä. Lima Monster Raivo! Tää on tän special power move. Mun Lima Monsterin. Damn, katsotaan kelloa. Okei. Vesitauko. Miltä tuntuu? Tuntuuko vapautuneelta? Tuntuuko vielä lisää stressaantuneelta tai ihan hyvältä? Okei. Nyt tää meidän Lima Monsteri. Se muuttuu taas takas limaksi. Voit seurata mun liikettä, jos haluat. Tai tehdä jotain omaa. Voidaan tehdä tällaisen.
jalkakaaria, en mä tiedä. Tää vähän niinku lähtee jalasta ja sit siirtyy niinku koko kehoon. Tiedätkö? Every time I look into your eyes, I get butterflies. I can't get you out of my mind. You be stuck inside, dreaming about you to pass the time. I'm on cloud 9, high up in the sky, and I want Tälleen. you to be. Voidaan esim. Seurata jalkaa. Eli silleen, että liike lähtee jalasta ja muut kehosta seuraa perässä. Voi olla ihan omia liikkeitä. Sen ei tarvitse olla kaunista, I okei? could hear your voice all day. Tää ei oo performanssi. Tää on What you wanna itseensä do, tutustumista. I'll stay. Okei? 'Cause it's all yours. Ja itsensä hyväksymistä. Down for whatever Sellaisena kuin me ollaan. weather, any Okei, day nyt tää lima, with you tiedätkö, alkaa pikkuhiljaa haihtua better. ja muuttua limakupliksi. Olo alkaa olla kevyempi, tiedätkö. Mulle tulee siitä ainakin joku sellainen pyöräys mieleen. Saimme siirrettyä kameran lataukseen. Jatketaan. Eli kuplia. Pyöräys, okei. Let's go. Ja sä voit nyt seurata mun liikkeitä, jos haluat. Pyöräys. How did you find me? The silver lining. I was blinded by the dark. Tässä tuli yhtäkkiä balettia. Where to start? Okei. Lähtee pyörimään. Tuntuu vapaalta. Toinen puoli, ettei tuu huono olo. Pyöriessä muuten voi spotata. Eli voi koittaa katsoa yhteen pisteeseen. Silleen balleriinat spottaa näin. Ehkä joku lantiosta lähtevä liike voisi olla kiva. Show me your weakness when life isn't fair. Siirrytään tätä. I was a sad, sad story until you let down Ehkä your vähän näin. So even if you lose your way, I was Se roikkuminen tälleen on kivaa mun mielestä. Pitää nousta varovasti, ettei body on tai ettei. write your name in the stars. You can confide in Okei. Nyt mä en näytä enää. Tai näytän, mutta sä voit tehdä omaa koreografiaa tai omaa kehoa seurata. Kuvittele vaan, että sä oot kevyt. Niin kuin kupla. Alright. Puoli tuntia mennyt. Mulla aikaa. Juomatauko. Stay hydrated. Ja muista hengittää. Okei. Mä teen viimeisen pikkukoreografian pätkän. Ja sitten me voidaan jokainen valita oman loppuasento. Sounds good? Okay. Let's go.
Laitetaan tällaisella. Back yeah taps. Alright. Muista hengittää ja pysyä omassa kehossa. Pistetään tällaista kädet. Olemme iloisia limakuplia. Vapaita. Okei. Tää vähän tällaisia. Eli taakse, sivu, eteen. Taakse, sivu, eteen. Nyt vähän nopeammin. Ja tässä voi olla sellaiset vapaat kädet. Tässä voi esim. Kääntyä. Tästä olla vaikea, mutta... Ui! Tadaa! Okei. Ja loppuasento. Everybody. Kupla loppuasento. Ehkä. Tadaa! Alright. Se oli hyvä. Sä teit hyvin. Me tehtiin hyvin. Let's go. Miltä tuntuu? Check in. Tehdään lopuksi pari somaattista liikettä uudestaan vielä. Ja sitten vähän venyttelyä, vähän sellaista loppurentoutusta. Okei. Aika. Let's go. Otetaan tästä. Oikea käsi vastakkaiseen kainaloon, näin. Ja sitten toisella kädellä käsivarresta kiinni. Tämä on sellainen turva-asento. Tää voi ehkä viestittää meidän kehoille, että kato, oli ihan turvallista liikkua silleen, että kuuntelee itseään. Tässä voi heijata kans. Laittaa vaikka silmät kiinni, jos haluaa. Ottaa syviä hengityksiä, jos haluaa. Silleen kuvittelee, että hengittää silleen vatsasta. Ns. Silleen sieltä oikein syvältä. Ja voi ottaa toisinpäin, eli vasen käsi vastakkaiseen kainaloon ja sit oikealla kädellä kiinni. Tää on jotenkin ehkä lemppariliike. Tää on jotenkin tosi kiva. Tykkään heijata tässä. Ja tässäkin voi kuunnella omaa kehoa, mikä tuntuu hyvältä. Miltä tää halaus tuntuu itselle. Okei. Sitten otetaan vähän venyttelyä. Venytetään vaikka käsiä ja jalkoja eka.
Ja niin ehdottomasti kertokaa, miltä tuntui. Tää oli mun eka kerta. Oli hauskaa, mutta oli myös vähän ehkä uudenlaista mullekin. Ja ehkä vähän sellainen, en mä tiedä, vähän ehkä outolta. Tiedätkö? Mut kyllä mä uskon, että mä totun. Mennään vaikka timanttiasentoon. Tässä kannattaa yrittää pitää selkä sillä semi-suorassa. Ja sit voi, jos ei tunnu, niin voi painaa tästä tai voi laittaa kantapäitä niinku kauemmas kehosta. Sellaista settiä. Ulkonakin niin pimeäni just sillä aikaa, kun mä kuvasin tätä. On tällaisia sivuvenytyksiä. Näissä oikeastaan tuntuu aika hyvältä, kun katsoo sillä alas. Kylki venyy ihanasti. Oh my goodness. Huomaa, että on pikkasen lihakset kivet eilisen treenistä. Okei, mitäs muuta me venytettäis? Ehkä ne samat kädet. Mä en tiedä teistä, mutta tää tuntuu niin ihanalta. Okei. Mun tekee mieli tehdä tällaista. Okei, mitä muuta me venytettäis? Lonkankoukista. Tykkääksä lonkankoukista? Tehdään tää tällainen kivempi versio lonkankoukista, tai ainakin mun mielestä kivempi. Tässäkin koittaa pitää sillä selkä suoras ja sillä lantio. Onko se lantio? Ajovalot suorassa. Ja voi esim. Pitää tästä tälleen. Okei. Toinen puoli. Muista hengittää. Oispa läppä, jos tää mikkityyli ei ois äänittänyt koko tänä aikana. Huomaatteko, että mä oon vähän silleen jännittynyt. Mä en oo kuvannut oikeesti YouTube-videoitakaan niin pitkä aikaa. Okei. Aika. Okei. Hyvä. Meillä ei itse asiassa mennyt tähän niin pitkään, kuin mä olin ajatellut. Tää on ihan viimeiseksi lattialle. We need our floor time.
Alright. Tää tuntuu hyvältä. Tässä mä voin näyttää joitakin liikkeitä, joita mä tykkään tehdä tälleen selällään. Eli eka on tää jalkojen... Hitsi! Sori, on tossa ees. Jalkojen heijaaminen. Tää on niinku kiva tällainen samaan aikaan venytys, samaan aikaan somaattinen liike. Haluan sinut. Okei, sitten. Mikä oli seuraavaksi? Mä unohdin se jo. Mä oon niin rentoutunut. Katsotaanpas. Ai niin, joo. Okei. Eli seuraava liike on... Mä en pysty tehdä sitä kunnolla, kun mulla on nää kuulokkeet. Ehkä mä otan nää pois. Eli sivulle katsominen semi-hitaasti. Ja silmät voi vaan levätä. Ja sit viimeinen liike ois tällainen hytkyminen. Ja mä pidän nytten jalat maassa, mutta sä voit myös tehdä niin kuin jalat suorina, tehdä tällaista liikettä. Tälleen. Mut mä koen, että tää on mun selälle ehkä kivempi. Tälleen polvet koukussa. Eli otetaan niinku tästä lattiasta tukea ja sit vaan niinku heijataan tälleen. Tai hytkytään tälleen. Tää on mun mielestä tosi kivaa. Ehkä mä teen silleen, että mun pää on niinku tässä vähän pehmeämmällä. Okei. Ja voi taas laittaa silmät kiinni. Ai. What happened? Okay.
Sitten ihan vika juttu. Ilmamakoilu. Ja mä otan tähän nyt patjan. Ja Joo. Right. Ja voi ottaa ihan mukavasti. Voi ottaa tyynyn tai peiton tai mikä ikinä tuntuu hyvältä. Vai ihan musiikkia. Maataan tässä lattian syleilyssä. Ihan ekana sä voit keskittyä siihen, miltä se alusta tuntuu sun alla. Ja keskittyä siihen, että annat itselle sitä turvaa. Antaudut siihen ihan kunnolla. Mitään ei tarvii nyt niinku kannatella. Ei kasvolihaksia, ei raajoja. Sä voit kuvitella, että sun kaikki kuormat vaan valuu sinne lattiaan. Ihan niin kuin liima. Sä voit niinku kuulostella myöskin hengitystä, miltä se tuntuu. Tässä on ihana mahdollisuus ottaa syviä hengityksiä, oikein pitkiä uloshengityksiä. Ja sit voidaan esim. Keskittyä vähän meidän kasvoihin ja päähän. Tuntee se sellainen raskaus siinä. Tuntee, kun kasvot vaan valahtaa ihan rennoiksi. Nyt ei haittaa, vaikka oiskin resting bitch face. Ja olkapäät ja kädet raskaat, rennät. Samoin rinta ja vatsa. Jalat, jalkapohjat, ihan rennat ja raskaat. Koko keho.
Ja sä voit esimerkiksi silittämällä kiittää itseäsi. Sä voit silittämällä kiittää itseäsi siitä, että sä olit tämän tanssitunnin ihan vaan hetken itseäsi varten. Kuulostelemassa omaa oloa. Se on iso askel. Se oikeesti on. Jaloillekin voi antaa vähän rakkautta. Kiitos, keho, että olet. Sä et ehkä aina toimi just sillä tavalla, kun mä toivoisin, että sä toimisit. Sä oot kuitenkin aina täällä mua varten. Kiitos siitä. Ja lempeyttä omaa kehoa, omaa mieltä kohtaan, itseä kohtaan. Ja sä voit jäädä tähän vielä makoilemaan, jos siltä tuntuu, vaikka kuuntele musiikkia. Tai sä voit pikkuhiljaa nousta. Tää oli kivaa oikeesti. Oli kiva hengailla. Vähän tanssahtella. Jakaa mun sellaista sitä tanssimisen iloa, mitä mä oon kokenut. Ja aina koen, kun mä improan, kun mä niinku teen vaan jotain. Se on niinku vapauttavaa. Ja joskus huomaa ihan oikeesti, että joku niinku kehossa sitä avautuu. Ja on vaan silleen, wow, olen olemassa. Joten kiitos kun olit täällä. Meillä on aika. Juurikin tunti mennyt. Ja mä en nyt oikein tiedä, miten mä lopettaisin tämän videon. Vähän ruostees. Mutta pidä huolta itsestäsi ja muista, että epäonnistuminen ei ole sitä, ettei mahtuisi jonkun muun luomaan laatikkoon. Alright. Moi moi! Moi moi! Nähdään taas! To different realities, 'cause